Ottakaa vähän aikaa, mun pitää ottaa tosta pari huikkaa, että mä pystyn sitten kävelemään. Joo, ei. Tämähän on täys vapaapäivä, ei tässä ole mitään. No niin, lähdimme poikain kanssa viettämään etävappua viranomaissuositusten mukaisesti. Vappumarssi Repovedelle. Muutama yö vietetään täällä. Meillä on rinkat täynnä hyvää ruokaa ja juomaa, niin eiköhän se vappu täälläkin suju. Meillä ei kovin tarkkaa suunnitelmaa ollut, että missä yövytään ja kuinka paljon kävellään. Että lähinnä tuossa kun autoa pakkasimme, niin alettiin miettimään, että minne sitä ollaan menossa. Joo, niin. Lähdetään sieltä Lapinsalmelta. Mutta mikähän se olisi sitten hyvä se eka yöpaikka? Nyt on semmoinen karkea suunnitelma, että tänään kävellään aika lyhyt matka. Vähän semmoiselle hiljaisemmalle tulipaikalle, missä ollaan yötä, tehdään ruuat. Ja huomenna sitten vähän pidempi kävely. Käydään ainakin tuolla Olhava-vuorella. Sunnuntaina varmaan sitten suorinta tietä autolle Otaksun. Eikö tää ole fiiliksen mukaan reissu? Tää on ihan tämmöstä vappufiilistelyä. Nyt ei olla mitenkään kilometrejä nielemässä. Toivottavasti on nimittäin rinkat sen verran painavat. Ollaan nyt siis menossa tohon Ketunlossille. Se on tommonen köysilossi, millä pääsee tosta järven yli. Joo, mä en edes siis tarkastanut, että onko se siellä. Kyllä se näkyy tossa äsken. Toivotaan. Siinä on lossi. Maks 10 henkilöä. Kestääköhän toi meitä? Ei se varmaan sun rinkka pitää jättää tänne. Niin mä luulen kanssa. Se voi olla. Se hinataan sit erikseen, Niin. erikseen paikalleen. Viimeksi kävin katsomaan. Menemme tuohon, mikä se nyt oli, Talas nimiselle tulipaikalle. Täällä ei kyllä niinku muita ihmisiä juurikaan ole. En tiedä, parkkipaikalla oli 7 autoa, alle 10 kuitenkin. Niin ei paljon ainakaan mitään ruuhkaa nyt vappuviikonloppuna Repovedellä. On heti tuon seuraavan mäen takana. Niin mä arvasin. Siksi mä kysyin. Ehin pissalla käymään, niin heti jo on tulet valmiina. Jäi siinä kauan me ammattimiehiin. Niin. Minä sytyin noilla tuluksilla tuon. Heikki sillä niinku tulee vaan noita yllätyksiä tuolta rinkasta. Mikä se on siinä? Tämä on nyt se, mistä mä puhuin. Eli mikä tää oli? Tää pitäisi olla jotain rommia. Okei. Tummaa rommia. Kyllähän aina joku olut pitää olla. Pari vanukasta. Kuiva lihaa löytyy. Mm-hmm. Ja totta kai Tammisen maalaisnakki. Aidossa savusaunassa valmistettu. Hyviä napsahtavia. Tää on mun retkiopas. On hyvä. Mm. Kiitos.
Oliko sulla kaljaa, viiniä vai kahvia siellä? Mulla on ihan kahvia ja mä luulen, että kyllä tästä kuksasta nyt mikä tahansa maistuu hyvältä. Se on aina. Ai että. Oha. Strobovalo. Happotekno pauhaamaan ja minä kävin skouttaamassa tässä mäen päällä, että täällä on pari telttapaikkaa ja sitten nuo riippumattoihmisetkin saa majoitteensa tänne. Ei viittitä tohon ihan järven rantaan jäädä, koska yöllä voi tulla aika kylmä ja tietysti kylmelma laskeutuu alaspäin, samoin kuin kostea ilma. Täällä voi olla vähän mukavampi täällä ylhäällä. Tässä näitä puita on. Täällä? Olisiko tässä joku hyvä paikka? Hienoa, että saadaan Semmonen kolmio. huomenna, niin kun meitsi on tottunut yksiöön, niin voisit kaikille sanoa, että joskus on ollut kolmiossakin. Eli mitkä puut sä nyt valikoit? Oliko se nyt tää? Oisko tää Joo. ja toi? Mä luulen, En että mä se on tiedä. hyvä. Se voisi olla aika hyvä. Siinä on se etäisyys just semmonen. Kokeile siihen. Meidän sit vaihtaa paikkaa, jos se on huono. No näinhän se on. No niin, alkaa olla hima pystyssä. Mites teillä? Aika hyvä. Aika hyvä. Olehan vähän nötkisi. Mitä täällä tapahtuu? Olutta olis, mutta Suola puuttuu, ei se haittaa mitään. ettei ne jää Vähän ne pastaa nuotiot. kiehumaan, niin siitä se lähtee taas. Ups. Tää on sitten Maldoni. Käykö se? Käy. Sinne sekaan vaan. Mulle ei käy. Okei. Harmi. Sä et sit- Sä haluat vaan Syvää. puhtainta vuorisuolaa, se on Kyllä. ainoa mikä. Himalajan alpeelta. Kyllä. Oisko siinä? Joo, se on varmaan ihan hyvä. Säästetään kato tuo mahookille. Kyllä. Ei se oo, kun saa vähän sen tohon noin. Ei vitsi kyllä. Kyllä huomasit, että vanhaksi on tulossa, tiettäkö, kun ei jaksa enää edes olla niin sanotusta korpoasennossa. Joo, meillä on täällä tänään Heginen Kitchenissä lähtee settiä. Kato, ettei ihan kaikki mene tohon maahan. No onneksi meillä on vähän lisää sipulia vielä. Sipulia löytyy ja mä oon koko iltapäivän pilkkonut noita ja perunoita on tuolla ja sipulia lisää. Kerros Heikkinen nyt siinä pääkokkina, että mitä meillä tässä niin kuin valmistuu. No me valmistetaan tämmönen chorizo-pasta. Lähdetään liikkeelle ihan pastasta. Tommonen perus rusettipasta nimeltään. Ja sitten tässä ruskistellaan sipulia ja paprikaa ja totta kai chorizotkin on siellä sitten vielä. Ja ei nyt unohdeta, että kuitenkin kun ollaan eräretkellä, niin onhan meillä kermakin vielä mukana. Todellakin. Ja nyt oli sen aika. Joo, vimosen päällä. No. Tumman väristä. Oho. Pitäisikö laittaa vähän pienemmälle toi pöhisy? Niin, Lämpes niin hyvin. älä tää. tuhlaa. Ei. Oi nyt on kyllä kokki ollut jäässä tänään. No onhan täällä kyllä melkein pakkasen puolella ilma. No niin, saimme pastat valmiiksi ja on kyllä aika hyvä tuoksu, pakko myöntää. On ja kyllä näyttää hyvältä. Riittääkö toi sulle alkuun? Joo, se on hyvä alkupala, No niin, kiitos. hyvä. Sitten katsotaan mitä syödään sen jälkeen. Makkara. Kuuluu tyytyväisen olosta muminaa. Mut itse maistuu kyllä. On se on. Aika hyvä tää chorizo-makkara mikä on. Kiitoksia kokeille. Ja nyt meillä on
ihan Heikkisen oman tekemät vappusimat. Juuri simaa. Tuossa tuli kysymys, että onko tää kiljua vai simaa, niin Se nähdään tunnin päästä. kuulema Kippanen vaan kaikille. Simaa, joo. Hyvää se ainakin on, oli se mitä vaan. On. Aika. Wow. Mutta me ollaan nyt syöty hyvin ja huomenna sitten lähdetään vallottamaan ainakin se Olhavan vuori ja katsotaan mitä muuta keksitään. Ehkä voidaan yksi tomahawkkikin paistaa siinä sitten. Niin, huomenna on varsinainen spektaakkeli tämän ruoan suhteen. Että sitten on ensiluokkaista gourmeeta. Hyvää yötä. Näinhän se on. Täällä se oli. Nyt kun taskussakin on niin paljon kamaa, ettei niinku löydä tota vekottimia. Mitenkäs sitä nukutti? Hyvin nukutti. Pieni kohmelo oli siinä yöllä, mutta kyllä siitä sitten selvittiin. Eikö kohmelo on niinku darra? Niin oli sekin ehkä. Oli sekin ehkä hiukkaseen. En tiedä. Joo, aika viileä yö oli pakkasen puolelle, mutta keitetään kahvit seuraavaksi ja lupasitko sä Niko tehdä meille leipää? Joo, niin mä ajattelin, että laittaisi leivät tulille. Täällä tulee vähän lunta. Joo. Toi oli niinku semmonen perus jääkäripukku. Se olisi niinku purralle hyvä se pienempi, kun se on tohon ultralight-retkeilyyn. En mä tiedä, ei näy niin hirveästi eroa loppupeleissä ole. Ihan samat asiat pystyy tekemään molemmat. Nyt käytetään kaikki viippaskonstit, katsotaan. Millainen kahvi me saadaan. Veikkaa, aika hyvä. Jos pienen margariinin voisit saada tuohon leivän pintaan ja sitten kun nautitaan, niin voidaan me laittaa öljyykin, mutta ehkä se margariini voisi olla kivempi. Sandro, leivälle! Tullaan. Haluatko tummemman vai vaaleamman? Ei oo mitään kumpi vaan käy. Suoraan Heikkisen kiviarina uunista. Artesaani leipää. Tää on hyvä. Joko me kokeillaan kahvi? Tulee tämmöstä matoa. Jos jaksat siihen vähän samalla kun oot lämmitellyt sen, niin... Tää on Eli vähän siis- kuin koristelua koristelussa. Toi on niinku tärkeä. Toi olisi pitänyt olla siellä makuupussin jalkopäässä. Kyllä. Niin. Pysyy margariini sulainen. Tervajärven niin länsipuolelta menee toi reitti tuohon Kuutin kanavaan. Ja sitten sieltä lähdetään menemään tuonne Mustalammen suuntaan, että päästään sinne niin kuin Olhavan vuorelle. Sitten aletaan katsoa sen jälkeen, että mihin me halutaan jäädä yöksi. Oliko siinä sitten idea, että tehdäänkö me se tomahawkki sitten, kun me löydetään se meidän leiripaikka vai? Niin varmaan joo. Se voisi ehkä olla, Joo, voisi kyllä. vaihtaa siitä sen jälkeen niin sanotusti vapaalle. Että... Siis toi Valkjärvi voisi olla semmonen, koska sieltähän löytyy paskahuussinen. Joo, se voisi Se on aina hyvä. Mä luulen, että se on meikäläiselle ihan hyvä tällä reissulla. Että... Onhan tää on semmonen vähän niinku kostea fiilis. Snadisti. Hyvää kevättä. Mitä helvet, mä oon niinku viimeisenä täällä vielä jotain rennejä rullailee. Voi minua. Näin saimme leirin kasaan ja lähdettiin kävelemään kohti. Oliko se Kuutin kanava? Kuutin kanava, joo. Ja sieltä sitten Olhavan vuorelle päin. Jossain paistellaan makkarat ja sitten etsitään joku kiva leiripaikka illaksi ja jatketaan sitten vapunviettoa illalla. Joo, lähti vähän pyryttää
Tällaista lumentapasta. Kyllä. Oikeesti ihan hyvä määrä, niin, tai silleen. Kiva kun tulee lunta, niin on valosaa. Niin no. Niinpä. Juosten alas. Niin. Vähän vaan vapaalle. Hullu. Siinä on ihan tyylikäs maisema. On kyllä. Olhava vuoren juureen päästiin ja mennään paistaa varmaan makkarat nyt. Sen jälkeen mennään kokeilemaan kalliokiipeilyä. Joo. Ilman turvavaljaita. Niin. Jos mä nyt unohdin ne makkarat sinne lähtöpisteen, mä alan itkeä. Mä näin ne sulla kyllä kans. On mukava jotain lämmintä syödä. Niin se on. Välistä. Se on totta. Näillä me selvitään just sitten seuraavaan paikkaan Tomahawkille. Kyllä. Siis retkeilyhän on oikeasti niin kuin vaan ruokatauolta toiselle siirtymistä. Niin, näinhän se on. Sitten. Se on se pääasia. Nyt on hyvä, kun on justiin syöty vatsa täyteen makkaraa ja kahvia ja sitten lähdetään nousemaan tänne korkealle vuorelle. Kyllä tässä saa ihan treeniä tehdä. Suorittaa.
No, semmonen oli Olhavavuori. Nyt lähdetään taas syömään, eikö niin? Joo, kyllä. Pitkästä aikaa. Ajateltiin, että jos tälle alkupalaksi vetäisi yhden tomahawkin ja sit meillä oli ne nokiperunat siihen kaveriksi. Joo. Voi olla, että joku viskipaukku tai joku konjamiini siihen sitten kaveriksi vielä, niin hanaa. Tai ei sittenkään, ei. Aina keulille vai? Minulla on semmonen koordinaatio, että se ei toimi niin hyvin, niin mun pitää vähän varoa näitä kaikkia kiviä ja kantoja. Ja... Mm-hmm. Sinä kannat korttesi kekoon tai kivesi kasaan. Onko se sitä, mihin me aletaan sit pistää sitä? Niin, kannattaa varmaan nyt varata, jos tänne tulee. En tiedä, onko noin tulossa tänne. Mites iskemmekö eka leirin pystyyn ja sen jälkeen vasta ruokajutut? Joo, laitetaan. Näin se on tehtävä. Mukavempi valosassa, kun eilen meni vähän silleen, että oli pimeä, se joutui vääntää, niin siinä on aina oma haasteensa. Eli sitten leirin pystytykseen. Heikkinen tuli nyt mun naapurissa, kun se ei yltänyt. Tää on vähän liian korkea. Heikkinen. Mutta kiivetä puuhun ja sitä kautta. Tossa on oksekin. Vähän niinku orava tosta. Miksi mä aina koitan laittaa tän liian korkealle? Mä ihmettelen sitä. Siis mä laitan sen niinku suunnilleen tohon. Niin. Joo. Siis kun ideahan on se, niinku sit se on aika hyvä, kun siinä pystyy tälleen istumaan. Niin Mulla oli varmaan eilenkin vähän perseellänsä. No sehän oli sun jossain 2 metrissä. Et sanonut mitään. Sanoihan mä, että se on aika korkea. Mä olin viskipäissä, niin en mä kuunnellut. Nyt ei lähe. Se oli aika noheva. Niin. Meillä alkaa tässä teltta ja riippari kyllä olemaan pikkuhiljaa pystyssä, niin sitten päästään siihen illan pääohjelmanumeroon, eli mikä se oli? Tomahawk. Tomahawk. Sitten tästä kuuluu koko yö tämmöstä. Mm. Nyt taas selvittää, että miksi meillä painaa rinkat niin paljon, kun mä roudaan punaviinit ja sisäfileet ja kaikki täällä. Siitä on kunnon pihvi. -1. Ei tää Vilhelm. Liha on Se on -1. niinku Se on niinku kylmempi kuin tää ilma. Edvardi. Ei paha. Tää on tällainen annoskateuspotenssi 10. No en mä tiedä. Kyllä noin makkaratkin näyttää hyvältä. Nyt on vähän säälittävää tässä pikku nagit tossa. No, toi vähän silleen, joo. Joo, ne makkaratkin lämpenee. Mutta se aika hyvin toimii. Mä veikkaan, että meillä menee tässä hetki, mutta... Me saatte aamupalaksi sitten kun herää. Voidaan antaa siivut. Tää on niin sanottua slow foodia. Nenähaju aistii paremmin. Joo, kyllä. Nukkuu nyt tässä, kun tästä herätys on aiemmin.
Noin. Nyt hän odottaa siinä hetken. Tommonen käyrä saatiin aikaiseksi. Aika täydellinen 5-7 tuli. Ai, viimeisen päälle. Nyt on kyllä niin vaikeita retkiruokaa, että onneksi minä en ole vastuussa tässä. No ei todella, tää on maailman helpointa. Sytytään tulet ja pistetään liha sinne ja otetaan se pois, kun se on valmis. Niin nyt mennään etsiin leikkuulautaa. Me kävästään tossa kattoo, että löytyykö tosta leikkuulautaa, niin venaille tässä vähän aikaa. Siinä Nyt on ilmeisesti liha valmista. Joo, alkaa olla ihan jees. Hyvän näköinen neste. No. Nyt on kyllä nätti. Joo, kyllä ihan hyvä kypsyys. Minusta näissä oloissa joutuu tekemään tällä. Tiedätkö vaan barbarisin näköistä tuo on? Tiedän. Just sen takia, kun tää on vähän niin kuin kielletön tuhmaa, niin sen takia mä teen sitä. Niin. Ja aina pitää vähän murahtaa. Se on se tärkein. Nimenomaan. Miehekästä. No, minkälainen vapu on ollut? Ihan hyvä vapu, koska se ei lopu. Vapu ei lopu. Lähdemme nyt takaisin autolle päin kävelemään. Taitaa olla semmoinen 7 kilometriä. Alkaa olemaan jo aika keväinen sääkin. Tai lähes kesäinen. Oikein mukava. Salamitauko. Kyllä. Ai nyt olisi Maldon suolaa vähän vielä päälle. Täällä on muutama auto enemmän kuin perjantaina. Oli semmonen etävappuviikonloppu Repovedellä ja nyt lähdetään köröttelemään Helsinkiä kohti. Oliko hyvä reissu? Aivan mahtavaa. Oli joo, kyllä. Olihan se hyvä tietää, että miten rinkka pitää säätää Niin, että on opittu monia asioita. Viimeisellä tauolla. Että kiitos tästä. No mutta ensi kerralla paremmin. Heginen kitsen puittaa.